Talttapää. Vittu, ei ole paineilmaa. Hei hou! Mitäs tuohon? Olisiko toi 7? Vittu, ei oo 7. Mene nyt! No putonen kumpi. Jaksaa. Tässähän joku meidän vallan unohtuu. Asennusjuoma. Me laukastaisiin se kuohua tämän kahden retten väliin. Hippi. Ees. Tästä se homma etenee. Tähän olisi hyvä purkaa koko kaasari saatana ja sitten puhaltaa painilmana, mutta pitulako puhaltaa. Se on vähän sama homma kuin pitulako vihreä, kun on huulet haukat. No posteri on niin kuin pappatunturi ensin polki. Lähtisiköhän tää? Voi perse! Mene! Nyt tiputetaan tää kohon lukitus. Systeemi johonkin. Päästä se kohon neuvo, mikä tuo on. No niin. Melkein tiputettiin jo. Sitikassa oli hyvä, se PX:ssä aikoinaan, kun oli kaasarivehje PX:ssä. Siinä kun se rupesi viemään ihan helvetisti bensaa ja käymään huonosti. Että huomasin, että siinä oli tullut pieni reikä tuohon kohoon. Kohon sisällä oli päässyt bensaa. Ja koho rupesi aina painaa. Totta kai se painaa normaalia enemmän, kun sinne sisälle pääsee bensaan. Vaikutti tuohon bensan vientiin. Sain jokin kotikonsten, kun meni korjattua. Voi vittuja! Vittu! Nyt se kävi sitten. Persen reikä! Vittu kyrpä! Vittu. Vittu kohta, kunhan vittu... Perse! Vittu, nyt se tippui johonkin se... Voi perkele! Vittuhan nyt kyllä kaljaa, saatana.
Nyt ei vittu naurata. Kato jumalauta. Vittu, sehän löytyy. Vittuhan löytyy jonkun vitun rätin siihen, saatana. Perse. Miten hän koko kauan pitäisi tippua? Vittu kun kädet tärisee kuin 70-vuotiaan, sanonko vinkkinä. Mä tiputan tämän sorvista johonkin. Missä se reikä? Sehän meni sinne. No joo, sehän meni sillä lailla just. Toko ei mene kaikki kuin elokuvissa. Joo, muistakaa, että ette vaan sitten rupea latailemaan vertaisverkoista mitään. Tulee rakennut lopettamiskehotuksia, saatana. Vittu kohta ei saa vittu nairakaan ilman lupaa. Missä se talta päin on? Vataaja miettii. Minä en aika mieti sekuntiakaan. No, otetaan tuolla nyt se. Mihin se kohon pistää? No niin. Taas on hukassa yksi osa. Verse. Päivä on varmaan aina syvä, että on kaadaan suoraan kurkkuun, mutta ei nyt saa saatana. No tuo ihan koko kautta kaasupohjaisesti. Sekin toimii. Jees, nyt toinen kasari auki. No mikä sua vaihtaa? Tervetuloa, pitää hakea toinen rukari.